Moro taas kaikki, se oli Sarat taas täällä. Ja tänään tulee uuden vuoden video, koska nyt on uuden vuoden aatto. Ja joo. Mä varmaan ensin näytän raketit. Ja joo. Vielä ennen sitä, niin mä haluan vielä sanoa tän teille, että meillä on siis kaksi pussia niitä raketteja kautta ilmapommeja kautta patoa juttuja. Ja ne maksoi yhteensä, tai no se budjetti tai tämmönen, niin oli vähän alle 150, tai ne maksoi vähän alle 150. Ja joo, nyt mä näytän teille meidän raketit. Eli nyt mä oon siis laitellut nää kaikki tähän, niinku tälleen näin, ja aloitetaan vaikka näistä tikkuraketeista. Eli siis tuossa aarearkun metsästäjiä, nää tuli aarearkun mukana, ja sitten tässä on Titan. Tää on tommonen toinen tikkuraketti, tää on vähän isompi, niin kuin näette, kun noi aarearkon metsästäjät. Siinä oli varmaan tikkuraketit. Ja eli nyt siis tulee suihkut ja kaikki lajitelmat kautta kaikki krääsät. Eli siis tässä on tota Johopyron Fountain. Ja tää byrokratia myy siis näitä. Ja me ei olla varmaan kertaakaan ostettu tommosta. Sitten Colored Sparklers. Nää on jotain värillisiä, mitä nää on, tähtisädetikkuja. Sitten on jättitähtisädetikkuja. Nää on ihan normaaleja, 5 kappaletta tässä, 70 senttiä. Ja viimeisenä aarrearkku. Tässä tulee kaikenlaista krääsää mukana, niinku ekokranuja kautta meteoriitteja kautta paukkumattoja ja punapommijuttuja, konikkeja myös. Sitten ilmapommit. Näitä on siis, no tosta esitän vaikka päältä ton. Nää on turbothundereita. Me ostettiin nyt ihan näitä perus. Meillä oli pari vuotta sitten XXL-turbothundereita. Mutta nyt meillä on tämmöset ihan normaaleja. Sitten tulee johtajia. Nämä on näitä samoja, mitä oli viime vuonna. Nämä on näitä 12 komppanian kovinta karjua. Tässä on siis kaikkia niin kuin ylikessuojaa, mitä näitä nyt onkaan. Ja sitten on kunkkutykki Big. Tämä on ollut esim. Pari vuotta sitten siinä mun videossa, jos muistatte, kun mä huudan siinä, että toi on niinku, se vaan tuli sieltä! Niin, tää oli siis niitä. Ja sitten varmaan isoimmat. Eli siis tossa on nitropurkki. Ja tää on ihan hyvä. Mä en muista yhtään millainen toi on. Sitten on tornado. Tossa on 20 ammusta kautta laukausta. Oho, mitäs tässä nyt? Tää mun zoomi on vähän sekasi. Sitten Red Admiral. Tropic, niin mikä tää oli, byrokratia myy näitä. Ne myy näitä myöskin Fontainia. Sitten isoin näistä, eli K18. Niin, sen mukana sitten tuli toi titanrakenttimuutos. Tässä on 30 ammusta, ja tää oli tosi hyvä. Me katsottiin, että millainen se oli, niin toi on hyvä. Tossa oli kaikki padat ja tikkuraketit, sitten toi no lajitelmat kautta, krääset kautta, nää kaikki suihkut, ilmapommit. Ja siinä ne oli. Mut nyt jatketaan sitten johonkin, en mä tiedä. Nyt mä oon siis pihalla ja nyt mä näytän, että mistä me ammutaan nää raketit. Meillä on siis tämmönen juttu näille tikkuraketeille. Me ei löydetty sitä meidän vanhaa, joten me tehtiin uusi. Jos niinku tossa on talo ja me ollaan jossain siinä kohtaa, niinku jossain tuolla noin. Niin me ammutaan tästä tikkuraketit. Ja sitten varmaan johonkin tänne tulee toi niinku se patojen ampumisjuttu. Me laitetaan vaan tiiltä silleen. Se noin pari vuotta sitten, kun oli niin paljon lunta, et meidän ei edes tarvinnut laittaa mitään tommosta noille padoille mitään niinku tiilijuttuja. Vaan me vaan niinku lumesta kasattiin niille semmonen tuki.
kyllä sekin toimi. Ja joo. Mä oon täällä nyt pihalla hetken. Mä en tiedä mitä mä teen täällä, mutta joo. Lämmitetään paljuakin tässä nyt. Se on vihreätä se vesi. Kattokaa. Toi ääni. Mä oon siis mummolassa nyt. Me oltiin viime vuosi, me oltiin äitillä. Ja nyt me ollaan mummolassa ja me ammutaan täällä nyt tää vuosi. Me tultiin tänne eilen. Ja mä oon niin innoissa, että saadaan räjättää vihdoin näitä juttuja. Mut joo. Se on oikeesti, mulla ei oo mitään tekemistä oikeestaan, paitsi niinku mä voin olla puhelimella tai jotain. Mut ei mulla siinäkään hirveesti akkua. Mutta niinku kello on vasta 2:20. Ja mä oon niinku nyt mä haluaisin jo ampua kaikki raketit, koska se on niin kivaa. Mutta pitää vaan odottaa niin kuin ihan sairaan kauan, mutta mä keksin jotain varmaan. Ja sen unohdin vielä sanoa, että meillä on siis vielä Full HD ja toinen K18. Mutta joo. Eli nyt me aloitetaan pienimmillä paukuilla. No wow. Eli nyt me saatiin kaikki ne pienemmät raketit ammuttua ja me käytiin myös suihkussa. Ja nyt me vaan odotetaan hetki ja sitten me mennään uudestaan ampumaan. Mutta joo, taas mä oon Paven kanssa täällä pihalla ampumassa ja joo. Nyt me aloitetaan isojen patonen räjäyttäminen. Joo. Oho! Oho! No niin. Se on aika lyhyt! Nyt sytti molemmat. Oho. Oho. No niin. Oho, kun menee korkealle.
Oho! Oi! Oho! Se oli hieno. Nyt kestää kauan. Mikä se oli? Oho! Oho! Mikä se on? Nyt lähtee tämä. Tätä ei odotettu, minkälainen tää on. Oho! Se tuli lähelle toi yksi. Nyt tulee. Oli. Oho. Oh. Nyt lähtee puu. No niin. Oho! Saatiin kaikki ne räjäyteltyä, ne kaikki padat ja nää. Ja me saatiin taas uuden vuoden juomat. Tai no, siis meillä tää on jotain alkoholitonta muumilimsaa. Tai jotain tämmöstä feikki-champanjaa. Mutta siis tää on hyvää silti. Eli tässä oli tää video. Toivottavasti tykäsitte näistä raketeista ja kaikista näistä. Laittakaa kommentteihin alas, että mikä oli teidän lemppari. Mun lemppari no tietysti oli toi K18 ja toinen oli Full HD. Ja ei se enää mitään. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!